Moi, mun nimi on Aleksanteri Lins, moi! Moi, mun nimi on Kiki Rautio. Moi, mun nimi on Sofia Telajoki. Minkä pituinen olet? 189 senttiä. Minkä ikäinen olet? 31. Joo, no hei. Mikä on sun lempikarkkisi? Jaa, varmaan lapsena oli merkkari, mutta sitten se rupesi ärsyttämään, kun se tarttuu aina hampaisiin. Niin mitähän nykyään sanoisin? Kyllä se on varmaan nämä sukulakut. Joo. No, entäs tämmönen vika kysymys, että mikä on sun mielestä nuorisossa kivaa? Mä laulan sitä ikäluokkaa kohta, että mä keksin ensinnäisenä, että mikä on negatiivista. Mutta kiva on se, että ollaan paljon avoimempia kuin vanhemmat ihmiset lähtökohtaisesti on. Että tässäkin politiikan hommasta tai kansanedustajan nuorten kanssa on siinä mielessä mukava jutella, että ei ole niin lukkiutuneita asenteita. Että paljon avoimemmin katsotaan asioita. Okei, kiitos.